Koira mennä tuota kelkkaa sitten. Hienoa. Noin. Hyvä. Oi, sitten voitte käydä katsomaan kävelystä resulle ja takaisin. Pian tulla takaisin. Ja ohjaaja kävelee ihan kelkan vieressä, eikö menee mistä haluaa. Joka katsot, ettei hinnata siihen kelkkaan, vaan että menee eri puolelle. Noin, hyvä. No niin siinä. Kaikki tekee sen. Käveipä, pahaa aamusta. Vaan eteenpäin, niin tulee tynnyrin perässä. Ja ihan mitä haalainen tie. Alukin pitkään. Ensin nähdään se haalainen. Se ei enää monta. Käydä istuu siihen tynnyrin päähän. Istu hiljaa, ettei se kolise lisää. Ja sit voit kehua koiraa. Noin. Hyvä. Joo, hyvä. Laita toisaalta kaulapanna aliin. Helppo lähteä. Lähtee olla helposti luvassa. Siitä houkuttele Dixon, että se jäisi etsimään sen varomaan.
Saanko tänne päin? Tuossa seinässä on Sieltä se ei kuule eikä haista sinua. Vielä odotte. Tule vaan. Saat ruhtinaallisesti kehua. No reipas. No niin. Kauan se hetki nyt. Sitä ei tosi nähdä sitä. Joo, Suuntaan niin ammutaan. oli hyvä tuomari, että meillä on se tiesi, että voi ehkä vielä tulesta kerävyttä. Ei näin. Sitä ei kaivaa. Kaiken jälkeen sitten tulossa. Joo. No, jos me katsotaan tätä kaiken kaikkiaan koiran toimintakykyä, sen rohkeutta itsenäisesti ratkoa näitä erinäköisiä tehtäviä, erikoiskokeudessa kelkka ja tuopineen huone, niin se on +1 kohtuullinen. Se toimintaa me nähdään myöskin näissä puolustusjutuissa ja me nähdään sitä tuolla seinällä ja näin, että kyllä siellä ihan kannassa ollaan ja pysytään. Ja hän on varmaan joskus vähän ollut enemmänkin itsenäinen kuin mami toivoisi, kun sillä tulee tunne, että hei, mä toimisin, sitten mitähän äiti on tästä mieltä. Mutta se ei ole sellainen arvosteltava asia, me vaan nähdään, että tämä on tällaista vähän opittua. Että siellä on omia ajatuksia ja mielipiteitä. Niin kuin sen piti siellä puolustuksessa ensin hypätä niin kuin sun siihen, että kysymään just niin kuin, että mitä mä tässä saan tehdä. Hei, mä saan tehdä jotain, toi ei sano mitään. Ja ihan sama, se oli kelkan ja paikassa, kun tuli ensimmäinen semmoinen reaktio, niin että hei, mitä ihan oikeasti kuka on tänään luvallista. No tehdään myös koiran aggressiiviset reaktiot, erikoiskokeilla tuo seinä, miten se aggressiivisesti lähtee itseänsä sieltä puolustamaan. Siinä on aika pitkä ärsytyskynnys tai pieni reviiri, ihan miten päin sen nyt haluaa sanoa. Mutta kun se sieltä pärähtää, niin se on kyllä ihan oikeasti ihan tosissaan ja napsuttaa ja hampaita siinä ja näin, että niin. Kyllä se, mutta se on +3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Jos se olisi sitten sitä suurta, niin silloin se aloittaisi jo paljon aikaisemmin tosi pienistä ärsykkeistä ja näin, että se ei ole mikään semmoinen yliherkkä, mutta sillä on ihan selkeästi sitä ominaisuutta siellä olemassa kyllä. No sen puolustushalu, miten se haluaa teitä porukkana puolustaa, se on +3 kohtuullinen hillittely. Siinä on ihan sama kanssa, ei se heti ensimmäisenä sutena ole siinä, ja jos taas mietitään mitä se suuri olisi, niin sitten ollaan jo ihan oikeasti valmiita puremaan, että sitten ollaan jo ihan sillä raivona, että kalusto paljaana, mutta tämä on tämmöinen oikein mukava kohtuullinen reaktio. Ja mikä molemmissa parasta, ei mitään jäljelle jäävää hyökkäyshalua, että kun hyökkäys loppuu, niin myöskin koiran aggressiiviset reaktiot loppuu siihen paikkaan. No taisteluhalu, leikkihalu ja halu käyttää leukoja lihaksia ja sitten jos sinne suorittaa tehtäviä loppuun on +2 kohtuullinen. Sehän ei kauheasti vieraankaan rupea leikkimään eikä vääntämään, mutta kuitenkin tykkää siitä taistelemisesta ja tuomisesta. Hermorakenne, miten näistä touhuista kuormittuu.
pikkusen kuormittuu, mutta ei mitenkään niin poikkeuksellisella tavalla, eikä +1 hieman rauhoitus. Sen temperamentti on +2 kohtuullisen vilkas. Siinä on suhtis ärsytyskynnys, että sen ei tarvitse ihan jokaiseen asiaan sännätä ja säheltää, mutta niin, se on sellainen, mikä sitä kuvaa kaikkein parhaiten. Kovuus, miten se sitten muistelee epämiellyttäväksi kokemiansa asioita, se on +1 hieman pehmeä jonkun verran. Sillä muisti on, mutta ei niin, että ne jäisi häiritsemään sitä sitten mitenkään pahasti. Luoksepäästöt, miten suhtautuu vieraisiin ihmisiin, on +2. Luoksepäästöä aavistuksen pidättelee, niin se on menossa kaikkien styliin, mutta ihan se sallii itsensä tutustuttavan ja näin, että ei ole sillä lailla ongelmallista. Ja sitten kun ne laukaukset, ja se oli kyllä ihan selkeästi jo niin voimakas reaktio, että se on laukausaltis tämän kaiken jälkeen. Tietysti kun tässä on tämä hässäkä kaikki pohjalla, niin silloin se tulee sitten paremmin. Et voi olla ihan hyvin, että arkielämässä, kun tulee vain yksittäisiä tämmöisiä, niin ei reagoi. Tynnyri antoi jo vähän viidettä siitä, kun se ei ollut mistään muusta ollut mopsiskaan, niin sit sen ääni oli kuitenkin ihan selvästi eri juttu kuin mitä joku haalari tai joku muu. Niin. Siellä jonkun verran sitä ääniherkkyyttä on sitten olemassa. 144 pinnaa plussan puolella, mitään ei siitä pois oteta, mutta tosiaan tuo tekee sitten tuo laukausaltis, että se on hylätty. Eli jos se näihin laukauksiin ottaa ja tottuu vielä paremmin, niin totta kai voitte testin uusia, eli aikaisintaan puolen vuoden päästä ennen kuin koira täyttää 7.